Täällä on lämpötilat tosi alhainen, 2 astetta. Näit sä ton? Se heitti tota tavara tosta vitun pöydältä äsken. Älä kävele. Joku tuolta ois kuulunut askeli. Joku tuolta ois kuulunut askeli tuolta portaista. Vesahan siis silmäleikkauksen jälkeen näytti vähän niinku yhdeltä haavaa. Ei vitsi. Tervetuloa tosiaan Asman pariin taas. Jälleen kerran. Introlla vähän enemmän leveleitä, se näkee enemmän näitä, mutta me lähdetään varmaan, eiköhän me näillä 2 lähetä. Edgeview ja Ridgeview. Mua kiinnostaisi, että se vieläkin toi farmhouse. Otetaan toi pienempi farmhouse mun mielestä yksi kerta. Ota pikku farmi. Mä en tosiaan sitä, mulla on logged. On jotenkin niin paljon parempi. Mennään sillä. Siis me ollaan melkein niin kuin ammattilaisia, niin let's go. Mutta. No tervepä terve. Mukava nähdä. Raymond Robinson. Nyt tää vastaa... Raymond Robinson. Mä katsoin, että jatkalla pistooli kädessä. Ajattelin, että shit just got real. Ammuta haamuja, saatana. No, mä ostin tuolta Magnumiin, kun mä rupesin pituttaa ne haamut. Pimeältä markkinalta kävit nopeasti. Menen farmhouseen loppu. Aivan. Tulen jossain kohtaa. Onnistuiko toi kelli vasta sitten, kun me avataan ovi? Kyllä. Tämä on siis 2-kerroksinen ja yläkerrassa ihan perimmäisessä paikassa on sulakeboksi ylläri. Loppu. Kaskus sattukin. Here I come inside, ready or not. Ai tää on tää. Mitä? Ai tää on tää talo. Mähän muistankin, tää oli tosi hassun hauska ja niin poispäin. Loppu. Tässähän ei mitään muuta olekaan kuin hassun hauskoja juttuja. Tää on tää, kun mun saatana tietokone kaatu, kun se nappas mut silloin. Se oli meininki. Parasta ikinä! Olen poikabändihuoneessa loppu. Näyttää samalta. Olen alakerrassa, yritän epätoivoisesti saada ovia auki loppuun. Jumaleissi on. Täällä ei ole kyllä tapahdu yhtään mitään. Ei, mä yritän vaan etsiä niinku, tiiätsä, kuvia, koska mulla ei ole itse asiassa kameraa mukana nyt, kun mä rupesin miettimään. Niin. Teet työtä, jolla on tarkoitus. Juuri näin. Mä käyn hakemaan se Cameron autosta. Eiköhän me löydetä jotain. Joo. Mä käyn yläkerrassa. Asia kunnossa loppu. Niin vittu, tää on tää kuumottava varastokämppä. En tule. Menen pois. Ymmärrän. Loppu. Robert, are you here? Robertti on vihainen täällä huoneessa. Alakerrassa saa loppuun. Luultavasti löytyy täältä. Pelottaa helvetisti loppu. Sanoiko loppu vielä? Sanoiko loppu vielä kertaakaan? Sanoin loppu. Loppu. Missä sä oot? Mä kyselin siltä. Mä kyselin siltä asioita, niin se vähän suuttuu täällä. Okei. Freezing temperature. Check. I got it. Saadaanko me vielä EMF readeriin jotain? Loppu. Onko sulla se mukana? On. Nice. Se on täällä huone, tai niinku tässä jossain, varmaan. Sama kuin viimeksi. Joo, varmaan. Vittu, se sulki tuon ove. Tai mä saan auki tuota ovea täällä. Loppu. Okei, tulen paikalle. Maintenance kaina. Mitä helvettiä loppu? Roope, ulos talosta, saatana. Noniin, joo, loppu. Kokeilin väärää suuntaa ovea. Näin takia ihan huennut loppu. Se ei aukea saranan puolelle. Löysin jutskan loppu. Otan kuvan. Mut hei, mä uskoisin, että kun toi EMF kerran havaitsi jotain, niin se voisi myös olla se vitonen myös sitten jossain, kun saadaan se nyt vaan tohon niinku huudeille. Siis... Joo, mä olettaisin kanssa samaa. Haetaan videokamera ja pistetään tohon eteiseen ja otetaan se vauvamonitori ja kirjakin, koska tässä se nyt oli, niin mä haluan sen kirjan tähän johonkin. Joo, meillä on silleen niinku 30 sekkaa. Ei pidä paikkaa, se nollaa näyttää jo. Videokamera, miksi huijaatte meitä? Joku videokameran käyntiaika vittu. Tuohon boksiin se ei ihan vielä vastannut, mutta kokeillaan myöhemmin uudestaan. Nyt se väläyttelee valoja, se on vihainen. Pelottaa taas. Ei pelota. Heti alko pelottaa juman kautta. Niin rupeaa. Jos se tulee, niin
mennään yläkertaan ja jonnekin, vittu, en mä tiedä. Jos se niinku tulee, niin tässä on se idea, että se, mihin se on viimeksi nähnyt, että se juoksi, niin se tulee sinne. Pitää yrittää mahdollisimman tietää, että monen mutkan taakse mennä. Se on se aamun idea. Niin kuin. Selvä. Hei, freezing tempera tulee, tölkki tulee. Tölkki tulee pelottaa. Palautossa on tölkki. Ihmissuoja tölkki. Nyt voi saada tuota sormenjäljet. Mä haen mällivalo. Aktiivisuus kävi tuolla kasissa. Joo, siis se tölkki nyt pyörii takaisinpäin näköjään. Loppu. Oho, kato, huntti alkoi. Huntti alkoi. Laitto ovenkin. Ei alkanutkaan huntti, se laittaa vaan se ovenkin. EMF level 2. Joo, se, kato, se laittoi se ove äskenkin. Siinä voi olla sormenjälki. Mun pitää hakea joku kamera tai jotain, kun mä en näe muuta mitään. Mulla ei ole fikkaria mukana. Ei ole kyllä mitään. Mitäs se tölkki? Janne tölkki. Ei. Sanoin siinä yhdessä videossa, että siis kuinka tämä atmosfääri muuttuu, kun tulee tänne kämppään sisälle, niin se on ihan järkyttävä. Niin on. Tässä on jotenkin niin, niin vapautunut, ja sitten kun sä menet sisälle, niin tällainen hiljenee kaikkia jotenkin. Niin kuin. Pitäisikö meidän nössäillä hetkiä katsoa kamerasta, jos saataisiin jotain orbia tai jotain? Miten niin hetki? Koko saatana peliajalla. Koko pelisarja on saatana pelkäännessä. Niin on kyllä, jumalauta. Mä yritän käydä heittämään sen kirjan sinne keittiöön. Joo. Ois tehnyt mieli tulla mukaan heittää vauvamonitori, mutta mä en kehtaa nyt. No mä tuun nopea heittää loppu. Nollaa näyttää. Tulikohan intro ja huntti? Ovi menikin ainakin. Mä en kehtaa puhua, Martan. Radiohiljaisuus. Mä en tiedä. Se aukes kyllä. Se vaan laittoi kiinni. Hei, hyvä vinkki. Jätetään nämä romut tähän. Ei tarvi aina niin autolta hakea. Tää on totta. Karkuun! On niinku helvetin kuumottava. Miksi se sulkee se ove? En mä tiedä. Miksi hän tekee näin? Nyt sit pari tuntia odotellaan tässä. Katsotaan, jos tulee jotain. Niin verran täällä taas saa täällä pakussa turvallisesti. Ai ai, kiva peli, kun voi olla bagussa. Ootko miettinyt, että hei, mä ehkä vittiin, mä en ole varma. Mun mielestä siinä meni joku äsken. Videoltahan sen näkee replaynä, mutta ihan se olisi kävellyt tuosta ohi, tuonne vasemmalle päin. Niin ootko se miettinyt, että meidän homma on, niin kuin, että joku soittaa tai jotain, sitten me mennään tuonne. Käveli. Juu, kyllä. Nyt oli selkeä. Eli dotsi. Joku soittaa meidän ja sitten me mennään sille. Hei, joo, tuolla on tollainen haamu, josta me lähdetään helvettiin, eikä me auteta sitä tyyppiä ikinä. outo homma. Siinä se käveli jo kahdesti. Kato, ihan vilkkuu välkky. Siinä meni taas. Joo, se on aktiivinen kyllä siinä. Keittiössä se on. Joo, hommataan vielä jotain todisteet. Mä käyn. No niin, mä ratkaisin sen meidän haamunkin jo. Oikeasti. Tiedän, mitä täällä on tapahtunut. Mä joudun olla vähän pois tietokoneelta, mutta intro ilmeisesti selvitti haamun. Joten kerro. Joo, eli mä tein tässä semmoista eteeristä tutkimusta. Ja meillä on siis freezing temperature ja dotsiprojektori on varmoja. Kyllä. Spiritboxi se ei voi olla, koska näillä kahdella valinnalla spiritboxi pudottaa kaikki vaihtoehdot pois. Samoin tekee myös fingerprints ja ghost writing. Eli meillä on enää jäljellä Ghost Orbi tai EMF level 5. No, mä en saanut EMF:llä kuin sen level 2. Ja äsken tuossa ruudussa näkyi Orbi, joten se on se. Selvä. Elikkä Orbi laitettu, joten Jurei. Meillä on Jurei, on ainoa mahdollisuus, joten jatkamme pois täältä nyt. See you later, motherfucker! Ja me ollaan kummatkin hengissä, siis tää on spektaakkeli mutta oikeasti, jos tää onnistuu. Nyt jännittää. Mitä ihmettä, on se kova hunteri. Aika hyvä. On se kova hunteri. Aika hyvä.
Olen mielestäni onnistunut ja... Siis hän on kova. Tuijotti näyttää pari tuntia ja onnistui. Ainoastaan siis sinun ilmiömäisellä kameran käsittely ja vauvan monitorin käsittely taidollasi. Minä pystyin tämän tulkitsemaan. Kyllä, loistavaa yhteistyötä. Nyt mä sain levelin, mä sain sanitypilssit ja kaikkea käyttöä. Mahtavaa. No kokeillaanko toi Please Dale nyt sitten? No niin, nyt mennään. Tim Lee! Tim Lee? Tim Lee! Vastaa kaikille, se on hyvä. Tarkoittaa, että mun tai ei tarvitse niin kun... yksin mennä sinne saatana taloon. Elikkä, kamera, sä oot OG Thermoman. Meitsi on... Yes, I am the thermometer guy. He's the thermometer guy. Oh yeah, boy. Mistäkää me mennään sisään? Miksi nämä kaikki on vihreät? Anna mä kerron. Me mennään ovesta sisään. What a fucking surprise. Are you surprised, my friend? Annetaan tää kolmikerroksinen pahalainen. Let's get this shit done, man. Jatka, mikä on hauska juttu muuten tässä kamerassa. No. Tässä lukee, että 4K, mutta sit kun sä kuvaat, niin tossa on 180p. Vähän kusetusfiilis tulee nyt myyjältä. Voikohan tämän palauttaa satana vielä? Oh, for fuck's sake! Tim Lee. Hei, täällä. Kuuleeko kettu täällä on? Haluatko saattaa se tällä kertaa? Nice, saat röfin. Tim Lee. Kokeilin. Kerrankin sä muistat sen nimen! Kyllä, ei vittu. Kokeilin vaan, että tota... Ihan tota, vastaako Timppa meille? Niin totta muuten, Timppa! Timppa! Kaikkea janaista ja sankari. Hei Timppa! Olisi kattonut sitä latelampaan, sitä Timppaa. Kyllä, loppu. radio päällä, loppu. Vittu, se on yläkerras päällä. Mitä helvettiä? Jep. Mä voisin melkein niinku kuvitella. Mitä vittua? What the fuck is that sound? Mitä vittua? Tää kuulostaa tältä kiikkutuoli. Hyi helvetti, se oli keinutuoli. Ja lamppoi. Täällä on lämpötilat tosi alhainen 2 astetta. Näit sä ton? Se heitti tuon tavaran tosta vitun pöydältä äsken. Älä kävele. Joku tuolta ois kuulunut askeleen. Joku tuolta ois kuulunut askeleen tuolta portaista. Ai vittu, se heitti tän pensseli. Pensselisetä. Niilin hanhe. Vanha kunnon. Kyllä. Ei helvetti. Onks sun... No, mutta saaks tänne sä valotkin jostain mun mielestä? Joo, freezing temperature. Not so tough anymore, team. Motherfucker. Tim Lee. Chum Lee, can you hear me? Are you a coward? I don't like cowards. Käy hakee mällivalo, loppu. Älä jätä mua tänne yksin! Jätin jo, loppu. Kyllä. No tähän. Noin. Täydellinen spotti. Noniin. Mä näen kirjankin tosta. Se nyt jumalautta juokse! Jep. Disco. Mitä? Täydellinen duuna. Tänk. Helvetti. Voi. Vauva monitor olisi hyvä tonne rabbusten. Mikä tuossa seinässä heiluu? Niin mä katsoin kans. Onko se tuolla pikku? Juu, juu, sitä leikkunasta. Mikä tuossa seinässä heiluu? Vitsi, pitäis melkein niinku vauva monitori viedä. Ja sit se heitteli niitä tavaroita aika paljon, niin voitais saada fingerprints. Joo kyllä, mutta tässä on nyt se ongelma, että se on siellä ylhäällä, ei tuossa keskellä. Okei. Suunnitelma, kuuntele, tämä on hyvä. Okei. Jos se tulee juosta rappusista alas ja
Ei mitään vitu hajua. Heti itseasiassa. Kysymys. Tarkoitatko näitä rappusia, mitkä näkyvät tässä? No mä just mietin, että tuossa on piilapaikka tuossa huoneessa heti tuossa rappusten vieressä, jos näet tuossa oikealla. Siellä on yksi tällä piilapaikka. Tällä puolella rappusia vai takapuolella? Tuossa oikealla puolella seinää tuossa kuvassa katsottuna. Siellä on sellainen serämi sinne ainakin pääsee piiloon. Okei. Okay. Mutta se voi olla, että se näkee, että me mennään sinne huoneeseen, niin mä en tiedä. Se on meidän paras chanssi. Tuonne huoneeseen. Tuossa on toi serämi. Okei. Okay. Vauva monitor is on. Älä vitti, kun mä en kestä tällaisia. Mitä et kestä? Sammutit ne valot. Timli, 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 timli. Where are you, Vusi? Timli, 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 timli. Älä osoita sillä valolla. Mä en näe mitään. Niin, ai niin. Vittu, täällä on freezing kyllä. Se on jossain täällä ihan lähellä. Tänne EMF voi heittää, tällä voi heittää vesilintua. Joo. Ja olisi pitänyt reagoida, jos siis me heittelin noita tavaraa. Tai siis me lintuja tietenkään, koska me pidämme eläimistä, mutta siis kyllä. Se on niin kuvaennollinen, millä pääsee tavarasta eroon. Täällä on tosi freezing temperature. Tiedätkö, mitä me tehdään vielä? Näin. Mitä ollaan kyykyssä ja istut? Mitä? Mä jätin kamera vielä tohon kiikkutuolille. Katsotaan, jos näemme herraa siellä. Mä jätän tämän kanssa sitten tänne ylös tämän kirjaa, tästä tunnitaan. Mä toivon, että valot ei sammu, koska mä olin ehkä mällivalo mukana. Mitä siistiä, kun ne haamut olisi suomenkielisen nimi, että Pekka. Niin olisi. Pekka. Pekka ei ole yhtään niin pelottava kuin joku Robert Garrison. Joo, tai Tim Lee. Niin, no, Tim Lee on vähän sama kuin Vesa. Siis ei pahalla Vesaa kohtaa, jos joku ei siellä on. Ei tietenkään, Vesa on hieno suomalaisen miehen nimi, mutta tai siis tarkoitan vaan siis, että se pelottavuusaspekti olisi niinku. Kyllä. No twins, Pekka ja Vesa, no oho. Meillä olisi toinen vauvis kyllä tossa, vauveri. Vauvis, come on! Hei, voisit sä sirkkuli viedä vauviksen sinne yltsikertsuun? Nyt lopeta. Lähtee kaikki, saatana tilaa. Sitten kun saadaan tämä tehtyä, niin mennä varastolle tekemään munaruikkareita ja laittaa niitä suukkuluukkuun. Joo, sinne lähti viimeiset katsojat. Heippa! Moikkuu! Moikkuu! Mä sanoisinko morjestaa. Morjestaa, morjestaa! Oli muuten Dead Island kakkosessakin, oli morjestaa! Joo, mä huomasin, katselin sun videoita, niin siellä tuli. Hyvä, että niitä joku muukin katselee kuin minä. Joo, siis siitähän nämä meidän näyttökerrat käytännössä tulee. Katsotaan ristiin pelkästään. Mä oon 200 kertaa se joka se. Kyllä. Sä 199. Kyllä. Jumaliste. Hei, olisiko aika hakata vähän päätä näppäimistöön? On tässäkin taas Suomen parhaat Ghost Hunterit. Joo, kyllä, nimenomaan Suomen parhaat. Miksei tässä ollut Seppo tuossa case 06:ssa? Ollaan niin kovaa äijää täällä saatana rekassa, mutta no. Keijo Jortikka vastaa kaikille. Ei perkele. Jorma Mällinen. Ei vittu, ei tästä tule. Vesa Keskinen. Muista ottaa keskiolutta mukaan. Oi, oi. Vesahan siis silmäleikkauksen jälkeen näytti vähän niin kuin yhdeltä haavasta. Ai vittu. Eikö se Edspeaksilla ollut se paita? Oli. Ei helvetti. Joo, se on silmäpussileikkauksessa käynyt. Ei helvetti. Toiset käy hakemassa tukkaa Turkista, niin me saakin Brasiliasta silmäpussin pois. Ei tästä ole mitään vittu. Ai juman kautta. Itku tulee oikein. Joo, pitäisikö Onnea Vesa. Meillä ei hirveästi todisteita ole tässä nytten. Niin Vesan silmäpusseista. Voi vitsi. Tällä ei tee mitään tällä EMF-monitorilla. Tämä on ihan paska. Joo, nyt niinku shit together. Ei meillä itse asiassa. Otas tää. Musta alkaa niinku tuntua siltä, että täällä ei ole niinku haamua ollenkaan. Siis ei varmaan tiedä, että siis tuolla on jotain niinku naruja.
mitä ihmiset on vedellyt, että kiikkutuoli liikkuu ja pensseli setä putos. Omaan perseeni nyt hän vetää niilin hanet. Omaan perseeni hanet, hyvä hänelle kova häämuusikko. Joo, siis sehän oli Suomessakin keikkailija. Mut totta kai se oli. Mulla on kaveri on nähnyt sen täällä Pirkanmaalla keikalla. Jumalauta, hei mä tarvitsen joku valon vielä. Se on tyhjä. Eihän me tähtyä tyhjällä nörkissä. Huhhuh. No niin. Timmeli. Ei. Okei, se oli vitsi. Timppa. Hei, Timppa! Ei Timppa tapa. Ämpäriin ei huku. Halsiin ei nuku. Missä se saatana sulakeboksi nyt pitää tarkistaa? Yläkerrassa keskikerros, just näin. Keskikerroksessa on hän. Musta tuntuu, että Timppa alakerros. Laita se saatana radiohelvettiin. Timppa sammutti just valot. Voi jumalauta, Timppa. Onkohan se täällä alhaalla? Mä veikkaan, että se on nyt täällä. Jos se tulee, niin sit juosta ylös. Sä tykkää sammuttaa näitä valoja ehkäpä. Oiskohan pitänyt yksi kamera kuitenkin asentaa tänne vielä. Are you friendly? Where are you? How old are you? Can you please respond? Why don't you respond to me? Miks sä kävelet eteenpäin samalla kuin... Why don't you respond to me? Timli. Tosta tykkää. Timli. Kurjataan viipaksi. No niin, aloitan manauksen. Mitä helvet? Timli. Here is freezing cold. Where are you? Please answer me. Answer me. Koputti äsken. Where are you? How old are you? Are you friendly? Tota on kyllä niin ajan haaskausta tää homma. Ei oo, kun se sulki taas ne valot. Tule. Tule. Laita fikkarikin. Ja laita se juttu kiinni, jos sulla spela. Niin se on se keino tuo. Mut se antoi meille nyt signin. Kyllä. Mä menen nyt. Mä lähden helvetti lopu. Tää ei oo kyllä kovin kiukkunen kaveri. Ei oo. Mut ei se kyllä vastannut spiritboxiin mitään. Ei kyllä luulis, että se olisi jotain vastannut. Toi on pakko olla oikea huone. Mulla on hyvä idea sulle. Varmasti. Tuli vähän sillä lailla, että niinkö todella. Niin. Menisitkö käymään siellä yläkerrassa? En. Saat vielä toisen vastauksen. En. Nähtäis vaan, että jos sä menet vaikka sisälle, että liikkuuko toi aktiivisuus mihinkään? Kerro sitten tuloksista. Farewell, my brother. See you on the other side, brother. See you on the west side. Motherfucker, en mene. Loppu. Mene nyt. Sieltä kuuluu jo sydämme sykettä. Vesa on suuttunut, kun se ei saanut se akuankko ja Don Rosa. Voi Timppa sentää. Okei, mä menen. Noniin, mä keräsin rohketta. Säikähdin sinua. Mitä? Säikähdin sinua. Ajaa, kuuletko radiopuhelimeni vielä kuitenkin? Kyllä.
Tim Lee! Joo, kyllä täällä joku on. Joo, mä kuulin sen askeleet ja tälleen. Se on siellä saatanakki siellä ylhäällä. Ota toi mukaan. Aktiivity nyt nousi. Nyt pomppasi. Aha, aktiivity pomppasi jo. Noin, nyt mä voin mennä. Missä se kirja on tarkalleen? Siinä missä kamera vieressä. Siellä kunnossa. Paljon hommat on loppu. Loppu. You fucking bastard. Vittu mä säikähin. Mä olin mitään helvettiä täällä tapahtuu. Oli näin Steam Leeta se vanha kun Can't Live Without You kappale, mikä se on sen pärjä käri kappalessa. Moi vittu. Can't Live Without You. Can't Live. Tuli vielä se Steam Lee. Saatana radio oli vielä siellä. Se on siellä ylhäällä päällä. Niin mä olin silleen, mitä täällä tapahtuu. Mitä vittu mä puhun tämän radiopuhelimessa? En sinä mä tiedä vittu. Saitko sä sen kirja? No en, kun se on... Voi jumala lavita sun kanssas. Siis kun ei sua voi jättää yksi tähän rekkaan. Jätkä vetää nyt karaokebileet tänne saatana, kun aamut liikkuu vauvan monitoreen. Pitääkö sinne nyt jumalauta mies laittaa menee sinne yläkertaan? Sen takia mä olin siellä äsken. Ja vei mun vitsinkin, saatana. Mun mielestä tossa äsken meni varjo tossa vauvamonitorissa. En ole varma, Kato, se heitti saatana jotain. Heitti töllekin. Ihme tölkiheittelijöitä, saakeli. Otatko sä hei tämän mukaan? En. En ota, mä en rupea vitsille puhumaan tuolla. Laulat sille jonkun Mikkelän jatsikappaleen. En mä osaa jatsikappaleita. Okei. Okay. No, mä otan sen mukaan. No, tosiaan se on käynyt tuolla huoneessa tuossa suoraan eteenpäin. Loppu. Tuo suoraan edes, kato niin onkin. Täällä. Mä itse suljin tän jo kerran, että se on varmaan täällä huoneessa. Se kiertää siis ton huoneen ja yläkerran väliin. Tuntuu, että mä rupean jo sekoa täältä alas. Kiitos sota puheesta. Pst, se on täällä. Täällä on ihan vittusti. Vittu mä en halua kääntyä. Ei perkele, mun on pakko lähteä. Onko se täällä huoneessa? Vittu, jos se on täällä huoneessa. Huh. Joo, näin se on. Se oli siellä. Mua pelotti ihan vittu. Sitten kävi siellä huoneessa, missä mä olin piilossa. Oliko kirjassa mitään? Ei ollut kirjassa mitään. Ota pillerit ja käy vähän siirtää kameraa ja monitori. Tai monitoria. Niin. Voit säkin ottaa sen pillerin, mua haittaa. En mä. Mulla on yksi juttu menossa tässä. Mä en nyt oikein mullakin pääse. No. Ei pysty, mun täytyy hakata päätä näppäimistöä. Ei pysty. Ei. On nyt mies ja menee, saatana. No enhän ole. Tämä on vaan videopeli, niin kuin puhuttiin viimeksi. Ei voi satuttaa niin no. Sua. Niin on, niin minkä takia sä et mene. Ala mennä, niin se voi lauta. Niin, äijä siinä keuhkoa, mutta ei itse voi mennä. Mennään yhdessä. Ei, kun mene särkäymään nopea. Mä kato, kun aina sun... Mene särkäymään nopeasti. Ihan kuin sivassa kävisit, saatana, pyörähtää. Niin, no niin, ei muuta kuin meet sitten. Eikö mehän katsoa tätä, kun sun kuva aina näkyy, kato. Sä aina katsot tätä, niin mä katson nyt täältä. Sitten helvettiin, äkkiä pois. Timli. Nähdäänkö me, jos se kirjoittaa? Ehkä me nähdään heikosti. Sormenjäljet mä heittäisin itse, että se ei kyljätä niitä. Okei.
kyllä mä oon niin aika varma, että se olisi jättänyt jo, jos... Niin, kyllä. Joo, heitellyt niin paljon noita varoitimia. Kato se tota, niin mä yritän käydä puhua sille. Joo, hyvä, hyvä. Ai, se vittu. That's the spirit. Tuolla on kyllä box. Helvetistä enemmän sanituja. Vittu, mä en tiedä, onko se radio päällä vai mikä jotain vitoja, niin sieltä kuuluu. Aloittaa niin helvetistä taas. Ja sä oot siinä ovella. Niin, kyllä. Totta, nyt mennään. Gimli, kuuletko minua? Are you here? Gimli, jos olet täällä, soita ovikelloa. Tämä on englanniksi, joten hän ei varmastikaan osaa suomea kymppiaktiivisuutta. Ei tuu. Ei se nyt vastaa siellä kyllä yhtään. Saanko mä kuvan siitä? En. Mä yritin ottaa kuvan siitä tosta läpi. Ei se ottanut sitä. Tää on just tää meidän ongelma. Nyt meidän täytyisi käydä siirtämässä se kamera sinne toiseen huoneeseen. Mutta kun mä en nyt oikein tiedä, että missä se pyörii. Siis siellä ylhäällä se on ihan satavarmana, mutta en tiedä. No mun mielestä Dotsis näkyy silloin. Just tossa yläkerrassa. Ihan kun olisi näkynyt sellainen pieni jalkavarjo tuosta. No se on Oni, oli se sitten EMF tai Dotsi tai molemmat, niin se on Oni. Mennäänkö Onilla vai käydäänkö vielä säätämässä? Ghost Writing ei ole mitään, eikä Spirit Boxiin ole tullut. Ja Ghost Orbia ei näy. Niin siihen jää niin kuin Oni. En ole nähnyt. Siihen jää niin kuin Oni, jos noi kaikki sulkisi pois. Mutta saisi nyt ehkä varmistuksen vaan, että jos menisi tämän EMFn kanssa vaikka sinne huoneeseen. Niin, siis voi olla, että me ollaan ihan päiperästä. Antaako se mitään? Miksi mä aina niinku suostun näin hyvin tuohon? Joo, niin. Millä sipuli? Millä sipulit? Jaa, tuli huntti sitten saman tien. Readeri ei noussut yhtään. Se oli siinä keskikerroksessa ainakin, sen mä kuulin. No siitä ei tuu sit mitään. Mennäänkö me Onilla? Mä en ainakaan voi tonne enää mennä. Mulla on niin alhainen toi sanity, että se lähtee heti huntta. Kyllä mä melkein tuolla Onilla ehkä menis sinne. No mennään sille. Meni syteen tai savea. Perkele. No sehän meni syteen. Se meni todella pahasti. Eli kaksoset! Kato taas. Freezingi, Dotsi. Dotsi ei pitänyt paikkaansa. Eikö Ghost Orbi? Spiritboxi. Spiritboxi, EMF ja Freezingi. Joo, niin onkin, kyllä. Olipa hankala, koska ei se vastannut oli, yhtään oli. Mitään. Mitä ihmettä? Mutta on toi iso farmhouse. Kyllä me se selätetään seuraavalla kertaa. Kyllä me se hoidetaan vielä. Käykää hei kattoo. Aikaisemmat jaksot löytyy playlistista, minkä mä merkkaan tänne näin playlistit. Käytte niitä kattelemassa siellä mun ja intrun aikaisemmat Fasmo-videot, taattua laatukontenttia. Käy jättää kommenttia likee ja siitä subaa kanavaa ja miten ne sanotaan, en mä tiedä. Kiitti kaikille, moikku. Kiitos kaikki, seuraava kerta, moro. Moi moi.